Nyt voit ostaa omaksesi Walt Disneyn iki-ihanan Kaunottaren ja Kulkurin. Voit nauttia tästä riemukkaasta piirroselokuvasta milloin vain haluat. Kuulostaa ihanalta. Tässä Walt Disneyn kotivideossa tapaat Kulkurin, Ihana. joka rakastuu täysin turkein Kaunottareen. Se on täynnä vaaroja, vauhtia ja romantiikkaa. Ikimuistoisia lauluja. Ole sianin rotukissat. Kulkuri, hän on symppis, hän on viehko. Unohtumattomia hahmoja. Kaunotar ja Kulkuri nyt saatavana vain rajoitetun ajan. Sitten huima seikkailu, kun Dumbo kiitää ylös taivaalle. Ja laskeutuu suoraan sydämiinne. Disneyn unohtumaton klassikko pikkuelefantista, jolla oli valtaisat korvat. Hän on Dumbo. Kaikki puhuvat vain Walt Disneyn kotivideoista, niin että korvissa paukkuu. Uusia kotivideoita pääosissa hupimestari Mikki Hiiri. Aku Ankka tuo nokkava riemupakkaus. Hessu oopoileva Nero. Ja Pluto tuo hassu hauri. Nämä piirroselokuvat ovat tulvillaan musiikkia, naurua ja rakkautta. Unohtumattomat sankarit villeissä kommelluksissa. Nyt Disneyn Ankronikat. Videolla, uskaliaina, dynamiittisina. Tupu, hupu, lupu ja Saita Roopesetä joutuvat todella pitteeseen. Sitten avaruusolennot muuttavat Roopen ja pojat mikroankoiksi avaruudesta. Punajaisen riemun aika koittaa, kun Nalle Puh-kumppaneineen joutuu taas hassuihin kommelluksiin. Tiedä mitä tarkoitat. Nyt voi koko perhe nauttia Nalle Puhin uusista seikkailuista kotona videokasetilta. Ja Mikki Hiiren joulusta. Se on Disneyn kiehtova piirroselokuvaversio maailman rakastetuimmasta joulutarinasta. Iki-ihanimmat videonautinnot koko perheelle Walt Disneyn kotivideoilta. Pluto seikkailee.